Hyvää huomenta. Minä olen juuri syömässä aamupalaani. Kello on siis 7:30. 6:30. Jotenkin kuulostaa ihan erilaiselta 7:30 ja 6:30. En tiedä. Molemmat kyllä nykyään kuulostaa mun korvaan ihan semmoiselta niinku that's fine, that's normal, that's arki. Mulla on tänään perinteinen työpäivä, eli 7:20-15:00. Mä tein viimeksi logia, ennen kuin mä tulin kipeäksi. Mä olin tosiaan 3 päivää töissä. Mun sijaisuus alkoi ja mä olin 3 päivää töissä. Sitten alkoi viikonloppu ja lauantaina me putsattiin retikan katon. Mä olin sanomassa retikan katon piha. Niin, siis me putsattiin retikan katto lumesta ja siellä oli semmoset niinku... Nyt mun arviot menee varmaan päin persettä, mutta 50-60 senttiä lunta enemmänkin. Sitä oli oikeasti tosi paljon. Kun sitä ei olla tälle talvelle putsattu kertaakaan sitä kattoa, niin se oli kivaa. Ja nämä oli mulle tosiaan ekat kattolumitalkoot ikinä, niin olin tosi innoissani niistä. Miksi mä teille nyt kerron tätä mun lumitalkoa storytimea, niin siis sen päivän päätteeksi mä tulin kotiin. Mä olin totta kai aika väsynyt, koska se päivä alkoi niinku 8:00. Mä olin herännyt tälleen aamu 6:00 lauantaina. Ja vaikka meillä ei mennyt kuin vaan niinku pari tuntia tällä porukalla siihen, että me saatiin se katto putsattua, niin mä jäin sitten kuitenkin niinku retikkaan, koska siellä oli alkamassa 2:00 semmonen magic show. Meillä oli semmoinen taikuri käymässä. Niin kotiin mä pääsin sitten joskus 4:00. Anyway, kun mä tulin kotiin, niin mä alkoi väsyttää tosi paljon. Mä menin ja mä otin nokosit ja mä heräsin niistä nokosista silleen, että mun kurkkua repi ihan hulluna. Ja mä olin silleen... Mulla oli hirveästi vaihtoehtoja, että mikä tää voisi olla. Heti ekana mä olin silleen, että okei, mä vilustuin. Long story short, ei ollut mikään vilustuminen. Ja mun epäilykset on jopa se, että ehkä tää oli angina. Nää jälkioireet on siis edelleen pikkasen läsnä. Mulla on ollut kurkkukipuu, semmoista hellää, koko ajan pikkasen semmoista kurkkukipuu. Ja sit yskää, obviously. Mutta kävin lääkärissä, ne ei tietenkään osannut sanoa mulle mitään sen kummosempaa. Sanoi, että jos pahenee, niin tuu takas. Perus, mitä ne aina kertoo. Mä oon taas alkanut käyttää mun yhtä sormusta, joka oli vähän niinku jäähyllä. Mä en tiedä, miksi mä en oo käyttänyt tätä. Siis tämä ihana, missä on tämä kuu ja tähti. Mä käytin tätä joskus ihan tosi paljon. Eiköhän lähdetä töihin. Meillä on tosiaan 27 astetta pakkasta. Siis tässä aikaisten aamujen estetiikassa on läsnä muun muassa se, että kun mä poistun, niin on niin pimeetä. Toki nyt voidaan olla kiitollisia siitä, että enää itse asiassa olekaan niin pimeetä. Tuolla on vielä yötaivas. Tuolla alkaa olla jo aamutaivas. Yö. Aamu. Ja tähti on taivaassa. Ihana tähti taivas. Anyway. Tää nyt lähtee. Ihanaa. Siis minä olin ostanut tänne minun autoon tämmösen vehkeen kuin... Sisätilalämmitin. Siis olin ostanut sisätilalämmittimen. Niin nytten, kun tänne istahtaa aamulla, niin tänne ei meinaa jäätyä. That's amazing. That's amazing. Tää on muutenkin ihan sulanut sisältä. Nice. Mä en oikeesti siis hirveesti tykkään näistä mun pinkeistä sisäkengistä. Niin vatsaa mun tyyliin. Tervetuloa mun työpisteelleni. Mä teen siis ykkösluokalla ohjaajan töitä tällä hetkellä.
mikä tarkoittaa sitä, että mä jeesin vähän niin kuin kaikessa. Ja tänään mulla ei hirveästi ole mitään valmistelevia töitä, mitä mulle oltaisiin niin kuin määrätty, että pitää tehdä. Yleensä näitä on enemmän, että pitää niin kuin tulostella ja valmistella ihan kunnolla juttuja. Mutta tänään on kohtuullisemmin duunia. En ole siis ikinä niin kuin tehnyt duunia niihin pienten lasten kanssa. Varmaan pienimmät, kenenkaan on tehnyt töitä, on ollut nelosluokkalaisia. Tämä on kyllä yllättänyt silleen positiivisesti, että kyllä tähänkin työhön tottuu. Tottuu sillä tavalla, että jos ei tottunut tekemään töitä lasten kanssa, niin kyllä siihen tottuu. Ja sitten kanssa huomaa, että miten eri tavalla lasten niinku ajatusmaailma toimii. Että niitä kiinnostaa vähän eri asiat ihmisissä, mitä ehkä niinku meitä vähän vanhempia ihmisiä. Ja niille aikuinen ihminen on seiskaluokkalainen. Mä sillä mun edellisellä vlogilla mainihin, että tää on nyt vähän pitempi sijaisuus. Tässä on kyllä huomannut, että kun on niinku pidemmän... Come on, mä oon täällä luokassa. Noniin. Täällä on automaattivalot, niin sitten jos täällä ei liiku, niin sitten tämä päättää, että täällä ei ole kettä. Musta on jännä nähdä, että miten lasten luottamus esimerkiksi muuttuu. Niin kuin jos mä vertaan alkuviikkoa tähän päivään perjantaihin, niin hirveän monella lapsella on muuttunut niin kuin luottamus muhun niin kuin parempaan suuntaan, että ne uskaltaa tulla kertoa asioita ja tulee juttelemaan ihan muuten vaan. Mitä mä itse ainakin arvostan tosi paljon, musta se on tosi herttaista, että lapset luottaa. Siis yksi asia, mistä on ehdottomasti niin kuin tässä työssä älyttömän kiitollinen, niin on se, että saapi ilmaisen lounaan joka päivä. Ja tänään ruoksi oli pizzaa. Aika hyvää pizzaa. Oho, mä olin Zoomilla. Anyway, mun työpäivä on niinku ykkösluokalla nyt ohi. Mulla olisi nyt niinku kaikkia näitä muita työtehtäviä, mitä niinku valmistelevia töitä. Mutta koska niitä valmistelevia töitä ei ole, niin mä tulin tänne Iippaan. Eli iltapäivätoimintaan. Täällä ei nyt ketään, koska ne on välipalalla. Mut joo, päivä on ollut lapsitäyteinen, niin kuin nämä päivät tuppaa aina olemaan. On pitänyt olla skarppina ja välillä sitten tämmöisen päivän päätteeksi voi tuntua aika uuvuttavalta, jos on niin kuin koko ajan aivot päällä ja niin kuin skarppina ja seuraamassa koko ajan, missä lapset menee, mutta onneksi nämä ei ole niin pieniä, ettei ole päiväkoti-ikää. Kertokaa ne nimet. Tämän nimi on Musti. Sini, Rusko, Arsku, Piikkipallo, Karvapallo, siis. Ja Tuisku. Heissan alla. Kello on 3:05 ja minä olen tekemässä lähtöä täältä töistä. Siis me tehtiin teatteria noitten pikkusten kanssa. Siellä oli niinku pieni ryhmä. Eli 2 henkeä, joiden kanssa tehtiin sitä teatteria. Totta kai tämä menee teatteriksi tämä homma, kun minä oon mukana. Viikonlopun viettoa. Jei! Siis täällä on niin nättiä. Mä en oikeesti kestä. Täällä on niin nättiä. Niinku kattokaa näitä puita. Kattokaa. Ai että! Siis tätä sisätilaa lämmitintä ei voi kuin vaan kehuskella. Tämä on jotenkin ihan luksusta, kun istahtaa autoon ja täällä on lämmintä. Että perse ei jäädy. Wow, tämä on ihanaa. Arjen pienet ilot, tämä on mahtavaa. Arjen isot ilot on viikonloppu! Lähdetään hakemaan Eloa koulusta.
Kaunis matka, olis ihanaa. No huomenta päivää. Mä oon nyt siis tekemässä näitä ruutuja eteenpäin. Oh, ne on niin söpöt, Elu katoo! Mä lähdetään ihan justiinsa retikkaan. Siellä on tänään semmonen superupee tanssiesitys, tanssi- ja lauluesitys. Okei, mä en kestä tätä. Mr. Incredible! Ihana! Olemme juuri saapuneet. Retikkaan itse asiassa. Me ollaan oltu täällä varmaan jo puoli tuntia. Se on niin punainen. Kuka? Mä. Sua naurattaa. Mä en kerro, että Elulle hauskoja juttuja, niin Elua naurattaa. Odottelemme esityksen alkamista. Millainen oli esitys? No hyvä oli. Hyvä oli. Joo. Hieno oli.